valmis. Yksi. Kaksi. Aja. Lähtö hyväksytään. Paikalle jää pomppimaan ja laukkaa yksi Testori ja laukka on paha. Sen sijaan kaksi Governor Hoss ottaa johtopaikan. Rinnalla neljä Hopefully Quick. Sitten kolmantena karteeseen kolme Lex Legacy. Kankea startti numero 5 Sahara Playhard. Jäänyt jo parisenkymmentä metriä ja muutenkin takamatkoilta. Hieman hitaahkot startit tällä hetkellä viidentenä taivaltaa matkaansa. 6 Hola Alejandro. Sen takana puolestaan 8 Ceylon Dream. Sitten tulee 9 Listas Minttu, 10 Casador ja 11 Holy Jack. Yksi Testori laukkaan sen jälkeen kaukana keristää lähes 100 metriä ja laukassa. 17.3 mennään avauspuolikas. Ja se merkattiin numero 2, Governor Hoss. Iikka Nurmonen vetää aika reipasta tempoa johtopaikalla, kun mennään takakaarteeseen. Siellä on 2400 metriä Karanor teräsmies liigassa matkaa maaliin. Governor Hossilla meno päällä. 4 Hopefully Quick mitan parin päässä kakkosena. Sitten siellä 3 taivaltaa, kun puolestaan 3 Lex Legacy. Tästä puolestaan 30 metriä rakoa tulevat seuraavina 5 Sahara Playhard ja 9 Listas Mint. Governor Hoss höyryää keulapaikalla kierroksen aikaan 16.4. Kaksi kierrosta matkaa vielä maaliin ja isoja eroja tällä hetkellä on tässä viidennessä lähdössä 65 toisessa kohteessa. Siellä oikeastaan takana pääryhmäksi voisi kutsua tätä 7 valjakon ryhmää, jossa tulee tällä hetkellä toisena toista rataa pitkin 10 Casador. Sen sisäpuolella puolestaan 6 Hola Alejandro. Sen takana 8 Ceylon Dream ja 11 Holy Jack ja toisella on yksi Testori viimeisenä. Puoli matkaa lähestytään ja kaksi Governor Hossi. Iikka Nurmonen johtaa tällä hetkellä parilla kymmenellä metrillä numeroon 4 Hopefully Quick. Edelleen tästä pitkä rako numeroon 3 Lex Legacy. Ja tänään kyllä Karanor teräsmies liigassa tullaan todellakin punnitsemaan voimia. Vajaat puolitoista kierrosta vielä matkaa määrän päähän. 9 Listas Minttu taivaltaa toista rataa pitkin kaukana kärjestä. Sen takana suosikki 10 Casador ja 1 Testori on kolmantena toisella radalla. Sisärataa pitkin neljäntenä puolestaan 5 Sahara Playhard. Takana 6 Hola Alejandro sekä 11 Holy Jack. Etusuoralle edelleen 2 Governor Hossi johtopaikalla 10 metriä takana 4 Hopefully Quick 17.4 on toisen tonnin väliaika ja muut tulevat edelleen kaukana 4 Hopefully Quick lähimpänä sen 10-15 metriä perässä kuin viimeinen kierros käyntiin. 3 Lex Legacy 9 Listas Minttu tulevat sijoilla 3 ja 4. Toista rataa toisena 10 Casador 5 Sahara Playhard seuraa puolestaan Lex Legacy ja neljännessä sisällä pahoin on väsynyt 8 Ceylon Dream jäänyt paljon muista. Mutta vielä polkee 2 Governor Hossi johtopaikalla, eikä tuo etumatka ole oikeastaan kauheasti ainakaan kaventunut kuin korkeintaan numeroihin 9 Listas Minttu ja 10 Casador, jotka ampaisevat takaa ajoon. Governor Hossille 5.500 aikaan 18.8 pahoin väsyy 4 Hopefully Quick, sen taakse jää kiinni 3 Lex Legacy. Päätöspuolikas käyntiin ja sitten lähdetään mittelemään voimia tosissaan. 2 Governor Hoss vetänyt tasaisen reipasta koko matkan. 9 Listas Minttu, 10 Casador tulevat tällä hetkellä toisena ja kolmantena Casador ohittamassa Listas Minttua. 4.5 Sahara Playhard, 5.1 Testori ja kun loppusuoraan aukeamassa 2 Governor Hoss pitänyt reipasta tempua yllä ja pitää edelleen kärkipaikkaa. 10 Casador on hurjassa takaa, jossa ei lähestyy nyt askel askeleelta. Governor Hoss 100 metriä matkaa maaliin, 10 Casador lähestyy Governor Hoss, 10 Casador onko sitten kuitenkin säästänyt voimansa parhaiten kyllä vaan kirja ykköseksi 2 Governor Hoss urhea 2.3.9 Listas Minttu 10 Casador. Kaksikymmentä pilkku viisi päätöspuolikas 10 minuuttia lähdön 6 esittely.
Voittajaksi vahdistetaan 10 Casador, Janne Räisänen 16-9. Milläs mieli seurasit keulahevosen menoa siellä kaukana takana? No vähän oli kaksijakoiset mietteet siinä, että täytyisikö ajaa lähemmäksi vai säästelläänkö loppuun, ja nyt meni näin päin. No missä kohtaa, millaiset fiilikset oli esimerkiksi tuolla viimeisellä takasuoralla, kun matkaa kärkeä oli kuitenkin vielä aika paljon? No siinä näytti vielä, että tosi pitkällä on Iikka, mutta tuossa kun tultiin tuohon loppusuoralle, niin sitten alkoi vähän toivon pilkettä tulla jo. Mites hevonen tuli hyvällä tyylillä maali, olisiko siellä vielä ollut pateja lisää? No en tiedä, vaikea sanoa, että kyllä siinä molemmilla varmaan tuli jo loppusuoraan sen, minkä jaloistaan pääsivät. Onnittelut voitosta. Kiitoksia. Karanor teräsmies liigassa miteltiin tänään sateisessa kelissä tosissaan voimia, ja vahvimmaksi osoittautui numero 10 Casador. Celebrity Stablen kasvattaja Establo Casador laukalta omistaa Teuvo Nikuloinen, valmentaja, ohjastaja Janne Räisänen. 16-9 oli voitto tulos, oikein lämpimät onnittelut. Pulkkinen on Casadorin hoitaja, kertoo, että miltä se tuntuu, Vermon valloitus. No kyllä se tuntuu hirmu hyvältä, että mä katson ja sanon, kun lähettiin, että mä haluan oman teräsmiehen, ja nyt se on. Miltä se näytti radan varresta katsottuna tänään? No hyvältä, vauhti ei ollut niin kuin liian kovaa, ja sitten pääsi sieltä hirmu hyvin tulemaan vielä, vaikka alku näytti vähän pahalta. Minkälainen tapaus Casador on tuollain talliarjessa? No se on oikein kiva. Kotona siitä ei uskoisi, että se menee kurakelillekin, että kotona niin kuin lätäkät on sen pahin pelko. Niistä ei voi mennä yli, ja kurakeli on ihan kauheita, mutta täällä se näköjään suorittaa, oli keli mikä tahansa. Niin, aika voitokas hevonen. Tänä vuonna jo 12 voittoa. Onko tämä tullut yllätyksenä, että näin hienosti on mennyt? No joo, ei sitä nyt ihan ehkä oletettu, että se näin hyvä on, mutta kyllä kelpaa. Minkälaista toimintaa Teuvo Nikulaisen tallilla muuten on? Kuinka iso talli on kyseessä? Mitähän meillä olisi siellä joku parisenkymmentä kaiken kaikkiaan. Siellä on varsoja opetuksessa ja reenattavia, ja siellä on vähän kaiken näköistä. Lämpimästi onnea Casadorin voitosta koko tiimille. Jes, kiitos. Tuloeristys 10 Casador, 2 Governor Hoss, 9 Listas Minttu, 10-2-9.
kunniakierrokselle vielä teräsmiesliigan voittaja valjakko 10 Casa d'Or Jan Räisänen, lämpimät onnittelut. Tototulokset lähdöstä 5, voittajan kerroin 2.86. Sijakertoimet 1.50, 1.57 ja 1.63, kaksari 8.07. Casa d'Or suosikki voittaja 6.5, 29.9 peliprosentit, arvo kahden kohtien jälkeen 2,30 €. Kaksi minuuttia esittelyyn.